Janne Virtanen tässä, moi. 13.12. järjestetään Kanniston koululla Kivistö laulaa -yhteislaulutapahtuma, johon minä, upea laulaja viulisti Mirkka Pajanen sekä pianisti Jari Kanninen tullaan teidän kanssa yhdessä laulamaan ja musisoimaan kauneimpia joululauluja. Siellä mukana menossa on myöskin kaksi ihastuttavaa lasten kuoroa sieltä Kiviston alueelta. Olet lämpimästi tervetullut laulamaan meidän kanssa kauneimmat ja kivoimmat joululaulut. Nähdään Kanniston koululla. Moikka!